Hyvät katselijat, tämä on Suomi. Se on nyt 50-vuotias. Happy birthday to you. Juuri tässä näimme 16 aaria maanviljelijä Hulkkosen metsä. Oho, oho, roska meni silmään. Tämä taas on Helsinki, Suomen pääkaupunki, Itämeren tytär. Tämä taas on maanviljelijä Hulkkosen tytär. Tämä taas on maanviljelijä Hulkkosen poika, mutta hänestä lähemmin seuraavassa elokuvassa. Tämä on Ruusu, Rosa, Kevitee. Tämä taas on Suomen kansalliskukka Kielo, Violis Finlandia. Suomessa on 60 000 järveä. Tässä yksi niistä, Tarvajärvi. Anteeksi, kuinka? Ei mitään, jatkakaa sukellusta. Jaha, kiitos. Olemme nähneet muutamia rinnastuksia, niin näemme nytkin. Mutta kuten sanottu, tämä on Helsinki. Valitkaamme täältä ihmisvilinnästä joku tyypillinen suomalainen veronmaksaja. Esimerkiksi Tuho. No, ei nyt sentään ihan noin tyypillistä. Mutta Tuo. Hei herra, odottakaa hetkinen. Hypätkääs ilmaan. Kiitos. Odottakaa siinä. Ja luultavasti tilanne ratkeaa aivan näinä päivinä. Kotimaan uutisia. Tänään saapui maahamme toisen polven Amerikan suomalainen dollarimiljoonikko William Njurmi. William Njurmi on Suomesta vuonna 1920 Amerikkaan muuttaneen Vilho Nurmisen poika. Suku on nykyisin huomattava tekijä Yhdysvaltain talouselämässä. Nurmisen suvun varallisuus pohjautuu öljylöytöihin, tarkemmin hiusöljylöytöihin. Suvun tunnuslause onkin, käyttämällä Njurmen hiusöljyä tukkane kasvaa kuin njurmekko. Miljoonikko Njurmen seurueeseen kuuluu muun muassa hänen sihteerinsä Miss Smith ja hänen henkivartijansa Luigi Cravatto. Ja lentokentällä ojensi Mr. Njurmi lahjan toimitettavaksi presidentille. Hänen vierailustaan valmistetaan valtion kustannuksella elokuva, joka on samalla tarkoitettu Suomea esitteleväksi mainosfilmiksi ulkomaita varten. Elokuvasta tarkemmin sanomalehtikatsauksessa. Näkemiin, herra presidentti. Hello. Siinä se nyt oli. Niin oli. Se oli vain väärin tehty! Kerta kaikkiaan! Niin, mutta... Ei tuollaista voi esittää!
Niin, Suomen mainos ulkomailla mukaan. Niin, mutta kun se William Njurmi sotki kaiken. No miksi häntä ei ohjattu kerta kaikkiaan? Niin, mutta kun käskettiin kuvata salaa kaikki, mitä hän tekee, ja siinä se nyt oli. Me korjaamme sen. Hankimme tavallisen kadumiehen, tyypillisen veronmaksajan, jolla on terveet mielipiteet. Hyvät herrat, hänet on jo etsitty. Hän odottaa ulkona. Olkaa hyvä. Joo. Kerta kaikkiaan. Me ollaan tehty semmonen Suomea esittelevä 50-vuotisjuhla-elokuva, joka esitetään kaikissa sivistysmaissa ja Suomessa. Jaha! Jaha! Mä näinkin siitä uutisissa. No entä sitten? No siitä tuli kerta kaikkiaan pähkähullu. Miten niin? No, siinä esitetään asiat juuri niin kuin ne Suomessa ovat. No mut sitähän se on ihan surkea. No ei se nyt ihan surkea ole, mutta sitä täytyy vähän korjata. Aivan niin. Me aloitimme kuvaukset heti, kun hän saapui Amerikasta. Kukka valtiovarainministeriöltä. Thank you. Dear Mr. Njurmi, teidän ohjelman on tiukka nyt auto. Ja heti lentokentältä lähdettyä levittäytyi vieraan silmien eteen suomalainen maisema kauneimmillaan. Aluksi vieraalta tiedusteltiin, mitä nyt pidätte Suomesta. Ja kaikkien hämmästykseksi vieras vastasi selvällä suomen kielellä. Very nice. Ja tunnemme suurta liikutusta siitä, että olette saapunut tutustumaan isienne karuun, mutta köyhään synnyineen kehtomaanne. Eikä pienin liikutuksen aiheemme ole suinkaan se, että olette auliisti luvannut myöntää varoja työttömyyden tukemiseen maassamme. Olemme liikuttuneita myös siitä, että te tutkitte investointi- eli sijoitusmahdollisuuksia täällä Suomessa. Toisin sanoen, teidän valtava omaisuutenne tulee osaltaan auttamaan Suomen talouselämää sen nousussa. Aivan niin, ehdottomasti. Minäkin olen ihan liikuttuneessa tilassa. Kun vain ajattelenkin, että teillä on niin paljon rähnää ja meillä ei. Ja uskon, Mr. Njurmi, että meidän hallituksemme ja teidän rahanne pääsevät miellyttävään yhteistyöhön. Ja sitten saunaan. Tässä modernin arkkitehtuurimme suursaavutus Tapiola. Ja tässä tapiolalaisten ylpeys Lauttasaaren vesitorni. Tapiolan uimahalli. Tapiolan suihkulähde. Tapiolan liikenneympyrä. Ja tässä onnellinen tapiolalaisperhe oman talonsa portailla. Ja sitten tapiolalaiseen saunaan. Olkaa hyvä. Kiitän. Kastan täten Suomen laivaston lippulaivan William Njurmi kakkoseksi. Saunaan, hyvät herrat! Mistä Njurmi muuraa kirjailija-instituutti Aleksin peruskiven. Ja sitten saunaan! Ja nyt Mr. William Njurmi vihkii Lauttasaaren vanhan sillan.
Ja nyt saunaan! Sibeliuspuisto. Paavo Nurmen patsas. Suomalainen sisu. Jumalauta, saatana! Et pane kaulaa kotikontujen ihalla, perkele! Jämpi on niin perkele, jumalauta! Tuosta perkele, kyllä jämpi on niin jumalauta! Perkele! Ja sitten kelluvaan kesätynnyri saunaan. Eduskuntatalo. Kansallismuseo. Mannerheimin patsas. Nyt menemme kaikki saunaan. Presidentin linna. Lasten linna. Aikuisten linna. Väinö linna. Ja nyt yösaunaan! Sehän oli rautasta, jätkät. Siinähän ne tärkeimmät nähtävyydet olikin. Mut kuulka maaottelumarssi siihen pitäis saata ja sata ja talvisota. Se oli kuulkaa rautasta kollaalla. Mä olin tässä ja panssarit rupes paneen tuolta kohtia. Niin, kyllä se minustakin tähän saakka asiallista on, mutta... Mä tiedän, ne rupes tokaan saunan päälle. No ei, mutta... Räsyn pokalta vai? Mitä hän oikein tarkoitti? Ilmeisesti löylyn lyömä. Aivan, mutta hyvät herrat, asian täytyy pysyä salassa, ei tietoja lehdistölle. Se on totta muussa tapauksessa. Ja pelkään, mistä Njurmi julistetaan syy takettavaksi, kahan silloin pystyy lainaamaan rahaa valtiolle. Ja silloin menee valtion rahatalous taas päin männikköä. Korjaan Koivistoa. Anteeksi. Torrakan kuule tällä tavalla nostin kuule, kun mä latasin katon, niin en minä huomannut sille toinen takana. Molemmat meni kuule saman... Juu, älä nyt kun mä kerron kuule. Molemmat meni saman tien, mutta ei sillä mitään väliä. Vallesmanni oli mukana. Räsähti! Siellä on hirvi! Tulta! Saaretta! Tilaus sarvista! Juhalta myyjä! Vasemmalta! Anna se oikealle kaartoon! Herralla oli järvi neuvotteli kaaren keskellä.
Kuka? Niitä on kolme! Hei, ihmisiä! Tänne! Tuolla! Tavalliset! Tavalliset! Jaha, tavalliset. Hirveän hyvä juoma. No niin, tippis! Kippis! Samanlainen. Kiitos! No niin, kiitos! Kiitos! Maha alla. Eihän tuollainen käy. Veden täytyy saada esiin Suomen metsien romantiikka. Ja sillä lailla, että ulkomaalaiset ryntävät Suomen ja täyttävät Suomen metsät. Kuule, oli sitä silloinkin mettä täynnä ulkomaalaisia. Kun pantiin tosta vähän feesteellä turistipalvelua, niin hotelli tyhjä. Ei. Metsiin täytyy saada romantiikkaa. Saanko laskun?
Voi meidän maassa me ei kiinnitetä huomiota sellaisiin pikkuseikkoihin. Welcome, welcome, welcome to Finland. It's not expensive for you. Expensive for you. Anteeksi, saisinko hieman häiritä? Täh? Niin, jos minä saan esittäytyä, minun nimeni on William Njurmi. Jos te voisitte ystävällisesti antaa minulle vähän ruokaa ja vaatteita juusiin, niin minä kyllä korvaisin vaivanne ruhtinaallisesti. Minä olen nimittäin Amerikan suomalainen hiusöljymiljonääri. Just niin! Öljymiljonääripä hyvinkin! Aivan oikein, mut nyt vähän heikoilla, kun ne kaupo käyn. Hyvä vitsi! Kaveri. Mäkin oon käyttänyt tätä samaa kikkaa joskus, mutta mä oon noin paksu viittinyt edes yrittääkään, että öljymiljonääri. Kuule, mä oon aina esittäytynyt agronoomiksi, kyllä silläkin joskus sapuskaa irtoo. Jep, katetaan pöytä. Kikka 5, ruokaa siis! Thank you.
nainen rätissä! Hei kulkurit, tulkaas tänne! Kuulkaas neito, en minä ole oikeastaan kulkuri, minä olen agronomi. Oho. Ja minä olen toimittaja Kielon Joki. Kerta kielon päälle! Mikä sille tuli? Ai ai, taisi käydä pahasti nyt. Mitäs me nyt tehdään? Viedään se jonnekin. Kaasupohjaan! Tämä on skandaali. Herra puheenjohtaja, tämä on skandaali. Mitä me nyt teemme? Herra puheenjohtaja, saanko puheenvuoro? Olkaa hyvä. Ensiksikin lienee tullut todistetuksi, että tämä on skandaali. Ja toiseksi, herra puheenjohtaja, mitä me nyt teemme? Komitean yksimielinen päätös lienee, että Mr. Njurmi on kadonnut. Herra puheenjohtaja, saanko puheenvuoro? Olkaa hyvä. Ehdotan, että hänet on löydetty. Erinomaista. Se virkos jo. No hyvä, ettekö nyt pahemmin. Joo, kiitoksia vaan avustaneehti. Voidaanko me olla avusneidille? Kyllä, jonnekin tänne on kadonnut rikas amerikkalainen. Oho. Ja minun pitäisi tehdä hänestä haastattelu. Oletteko nähneet hän? Joo, kyllä on nähty. Missä? Tässä me se nähtiin. Joo, se oli niinku tässä näin. Tässä? Joo. Tässä me se nähtiin, joo. Tässä, joo. Tässä oli. Entä se tuli tuolta pusikosta ja tsiikas meitä näin. Siis se rupesi raavimaan itse näin tässä. Ja sitten rupesi hyppimään näin niinku apina, joo. Sitten tuli ja pyysi pähkinöitä. Pähkinöitä, pähkinöitä. Onko se mahdollista? Kyllä. Minä kuulin, että Mr. Njurmi olisi vähän, sanoisinko, sekaisin. Herra puheenjohtaja. Niin? Ehdotan, että tämä on skandaali. Nojautuen aikaisemaan päätökseen ehdotan, että julkilausuma hyväksytään. Asian arkaluontoisuuden vuoksi ehdotan suljettua lippuäänestystä. Kannatetaanko? Ehdotan suljettua lippuäänestystä siitä, ratkaistaanko asia suljetusta lippuäänestyksestä avoimella äänestyksellä vai suljetulla lippuäänestyksellä. Vastustan. Kannatetaan. Ai niin, mitä? Vastustan suljetun lippuäänestyksen kannatusta. Kannatan suljetun lippuäänestyksen vastusta. Asia ratkaistaan suljetulla lippuäänestyksellä. Olisikohan juustopiirakka mitään? Meni hankintaan. Jaahas. Jaha, niin. Poikisinpa tässä vain ohi menen kysäisemään, onko talossa sattumalta töitä? No mitä sitä sitten osaa taas? No sanoisinpa, että erilaisia hommeloita on hommeloitu. On hommeloitu maataloushommeleita, on puuhommeloita hommeloitu. Kuinka se on koneiden kanssa? Osataanko niitä käyttää? No jaa, uintipuintia. Uintipuintia heinähommeleita on tehty. Niin, mihinkäs me jäätiinkään? Olisiko se talossa töitä? Äänestykset ovat päättyneet. Niiden tuloksena olemme päättäneet lähettää salapoliisin etsimään William Njurmea ja saattamaan hänet hellävaraisesti ja huomiota herättämättömästi ihmisten ilmoihin. Mitä mieltä olette päätöksestämme, Mr. Njurmen sihteeri, Miss Schmidt? Well, erinomaista. Entä te, henkivartija Luigi Cravatto? Cravello, Cravello! Hakekaa hänet tänne heti! Presto! Että pääsee suojelemaan hänen... henkeään. Sisi, juuri sitä. Sitä paitsi viime kuun palkkaa maksamatta. Pronto, andantes on pronto. Hyvä. Ja salapoliisi, oletteko ymmärtänyt tehtävänne? Kyllä. Halo?
Mr. Njurmiko, hetkinen vain. Menen juuri noutamaan hänet. Tuon kerta kaikkiaan epäesteettistä lantaa hienostuneessa elokuvassa. Tämä kohta on siistittävä. Ja nyt pojat perinteellisiin suomalaisiin talkootansseihin. Vain yksi katseistasi kipeästi koski. Ei voinut sydämeni koskaan unohtaa, kun kerran kyynelhelmin kastui helmin poski. En enää helmin kyyneleiltä rauhaa saa. Mä silloin taipaleelle lähdin ja jäin tuskaan. Ja muistan kauniit silmät kyyneleiset vain. Ei enää koskaan saavu rauha unohduskaan, kun helmin kyyneleiset silmät nähdä sain. En saa siis helmin kyyneleitä unohtaa, niin kauan kyynelhelmet kimaltaa, kun kyyneleistä helmi nauhan teit. Niin helmi silloin rauhan veit, vain yksi katseistasi kipeästi koski, ei voinut sydän... Tämä ei käy. Minä ja hallitus olemme kansantanhujen kannalla. Niet! Kyllä tanko on poikaa kundit. Ei siinä oltava meno päällä, se menee ulkomaille kuin häkää. Vaadin kansantannuja!
Tankorauta! Koskaan unohtaa, kun kerran kyynel... Go-go-ta! Kansan tannuja! Tanko! Helmin kastui, Helmin poski. Go-go-ta! Kansan tannuja! Tanko! Go-go-ta! Kansan tannuja! Tanko! Go-go-ta! Kansan tannuja! Tanko! Go-go-ta! Tuota, jollei Nellä ole mitään sitä vastaan, niin ehkäpä voimme pisteytyä tuossa heinävarastossa. Päinvastoin. On nimittäin paljon asioita, joista ihmisellä ei ole mitään tietoa, mutta tuolla sisäpuolella minä voisin näyttää niistä muutamia. Ihanaa. Otettakoonpa vaikka esimerkiksi elämän synty. Luontoäiti on huolehtinut kaikesta. Vietit määräilevät sekä ihmisiä että eläimiä. Niin, varmahan. Otettakoonpa vaikka tämä heinä, Grand Coulé Chöping. Luonto on tehnyt mehiläisestä elämän jatkajan. Ehkäpä otan hieman paremman asinnon. Kerron sinulle, kuinka siitepöly leviää kukasta kukkaan. Niin varmaan. Jospa esittäisin tämän käytännössä. Siispä kertaan vielä. Kukasta A lentää mehiläinen kukkaan, B jääden siihen imemään mettä. Onks tässä nyt kaikki? Ei suinkaan, kuuntele. Mehiläisen mukanaan tuoma siitepöly hedelmöittää kukaan B. Meikö sä mun kanssa naimisihin? Totta kai. Sen jälkeen mehiläinen lentää kukasta B kukaan C. Onneksi olkohon molemmille. Tässä ruvetahan viettämään häitä. Kenenkä? Teirän. Me kuultihin kaikkia loput arvatahan. Kuus sisko on tässä laros naitettu samalla tavalla. Lähdetähän sovinnolla. Hei, mikä tuolla? Eiköhän ruveta vihkimöhän. Hei nyt tuloo! Jää! Hei nyt tuloo! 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 Oi saamari vihku! Mä menisin joutua naimisiin, mutta sä pelastit mut naisen kynsistä, kuule. Kiitos sinulle. Kuule, mä oon niin kiitollinen, kuule. Kuule, toivo kolme toimusta, kuule, mä oon niin varakas, kuule, että mä voin toittaa, kuule, kaikki sun toimesi, kuule. Toivo kolme kertaa, toivo. Pajärve. Mikä olikaan seuraava toivomus? Mä tuun kertomaan sen sinne, hei! Selvä! Oskokaa nyt! En minä oo nähnyt sellaista miestä. Ja jos te kerran ootte salapoliisi, niin ettikää mun kanan. Multa on kadonnut yks sellaan. Kyllä mä vielä sen ymmärrän, että sinä kanaa haluat, että viininkin piti olla vuosi kertaa 57, se vaikutti jotenkin niin yliammutulle, sanoisinko? Minusta oli yliammuttua se, että kun minä halusin kanaa, niin minun piti se itse varastaa. joo, mutta minä etsin sulle kanatarhan valmiiksi. Niin kuin sovittiin. Joo. Mikä hätänä? Do you speak English? Anteeksi, ettekö puhu englantia? En hemmetissä, en halaistua sanaa. No ehkäpä minä voin toimia tulkina sitten. Oh, what did you say?
Do you speak English? Jaha, tämä herra on rikas jenkkituristi ja haluaisin tietää, onko se lähistöllä hyvää loistoluokan hotellia. Ahaa, minä ymmärrän. Här. Två kilometer. Förstoni? Kato perkeva, on se jenkki. En olekaan nähnyt vielä yhtä. Ymmärsikö se? Två kilometer. Hetkinen, minäpäs tulkitsen. It's a very good hotel, 2 kilometers forward from here. Thanks. Se tais ymmärtää. Joo. Mä olin Ruotsissa vuonna 52 ja ymmärtin ne sielläkin. Joo. No hypätkää kyytiin, mä oon menossa sinne samaan hotelliin. Kiitos. Thanks. Oi perkee, vai on se jenkki? Oh. Joo, ne on kovia poikia, ne. Joo. No voi perkee, mikä siellä nyt tuli? Ja mulla on kiire. Konferenssi alkaa 1.5 tunnin päästä. Kuulkaas, jos saatte tämän rukin käyntiin, niin tuokaa se sinne samaan hotelliin. Mun täytyy mennä juosten, että mä myöhästyn. Jos ette saa käymään, niin jättäkää se tähän. Minä tulen hakemaan viikon päästä. Hei! Selvä, kiitos. Panin perunan pakoputkeen. Kato perke! Kuule, nyt on auto, mistä rahaa saatais? Se on kuule helppoa Suomessa. No. Heittäydytään vaan ulkomaalaisissa, kyllä rahaa tulee. Arvoisa yleisö, nyt on tarjottavissa teille jotakin suurennista ja suurta. Nimittäin paikkakunnalle on saapunut Ranskassa kovin tunnettu chanson laulaja, jonka nimi on Monsieur Pierre Dumas. Tervetuloa! Merci, madame. And rabbe, madame. Na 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 ni. Un peu d'amour. Merci, madame. Merci, madame. Un peu de sous l'amour, madame. Merci. Adieu. Anteeksi, missä täällä on Olavinlinna? Tuossahan sitä on pietty. Kuopion kaupungin talo. Kalakukko. Vilkasta torielämää kuuluisalla Kuopion torilla. Velimies. Siskolikat. Puijon pyörivä torni. Muuten kiva torni, mutta pyörii vähän hitaasti. Eiköhän oteta vielä kierros ja lasku? Joo, mutta nopeammin. Neiti, lisää kaasua!
mainitsin äskeisessä puheenvuorossani, niin tämä on Turku. On historiallisia nähtävyyksiä. Jussi! Ristiretkulaiset tulivat tästä Tuliko ristiretkulaiset tästä pani Suomeen näin? Ristiretkään tästä. Tämä on lieves tuore. Tampere on kuuluisa kauniista tytöistään. Jokos Kajaani pian tulee? Kohta. Jokos Kajaani pian näkyy? Häh? Just mä eetti sen läpi. No ajan nyt hemmetsi se hiljempaa, että kerkii näkemään. Hei, hei! Kato! Kato tuo tuolla! Se on Haaparanta. Se on Ruotsia. Aha. Vai on se Tomma? Tulipahan sekin nähty. Lähetä. Tämä on Rovaniemi. Pohjolan Pariisi, napapiirin vartija, Lapin portti. Onko tuo tunturi iso? Vertaapa tulitikkurasiaan. Onpa se iso. Ja korkea. Lapin hulluus voi iskeä koska tahansa. Lappi on kuuluisa rikkauksistaan. Lapin kultaa huuhdotaan edelleenkin. Jokainen tosin huhtoo omalla tavallaan. Anteeksi, teitä pyydetään puhelimeen. Nonni, kuntithan kiersi koko Finlandia. No oli kuulkaas rautaset nähtävyydet, mut niin oli Kollaallakin. Kuulkaas kerrankin, kun vihollinen hyökkäsi. Mä huusin pojille, että... Ollaanpa tarkkoina, pojat. Niin, sillä lailla. Rahikainen, pannaanpa pie piiloon. Niin, sillä lailla. Pojat, pannaanpa kortit pois. Rokka, otetaanpa rokka pyssy ja ammutaan. Riitaoja, tulikos pantua kahtet villasukat? Joo, pakkanen panee. Riitaoja tekee sitten samaan, kun pääsee kotiin lomalle. Kyllä se siitä tasottuu. Nyt hyökätään! No, hus! Hus! Antaa mennä! Hus! No, Lahtinen ei saa etuilla! Vaan täytyy antaa muittenkin hyökätä. Ei tämä mitään Lahtisen oma sota ole. No, nyt siellä! Honkajoki! Hei, tuhma! No, jos ei Sinisaloa huvita, niin mennäänpäs kassan kautta. Sillä lailla, alokas Keinonen. Te pääsette vielä pitkälle, sanokaa minun sanonneen. Mikä se siihen tussa? Vai se ei olekaan omia? Heitetäänpä takaisin. Sehän boksahti. Lahtinen! Heipäs nyt niin pitkälle hyökätä. Eihän tämä mikään kaukoparti ole. No niin. Honkajoki! Mennäänpäs nyt pois tieltä, että Riitaojakin saa yhdesti ampua. No!
kirjoitella siellä koko ajan? Pannaanpas kynä pois ja ammutaan. No linna, eikö sana kuulu? Hei, onnistu. Tämmöstä siihen pitäis enemmän saada. Tämmöstä rautasta. Kollaat. Halo? Halo? Mitä? Paavo Nurmiko? Ei, tämä on William Njurmi. Njurmi, kyllä. Juhu, ei se mitään, olkaa hyvä vaan. Mitä? Juu, totta kai jo. Ei se... Juu, sattuuhan tällaista. Totta kai niitä on hyvin monestattu näin. Niin siis, no, aivan oikein. Juu. No älkää nyt enää valitelko. Tämä on hyvin tavallista tällainen harhasoittelu. Katsokaa, jo tilastojenkin mukaan 1/10 on harhasoitto. Aivan oikein, juu. Totta kai, näin on asia. Niin, ja sitä paitsi katsokaa, minä olisin muutenkin tullut käymään Helsingissä. Juu. Niin, ja sitä paitsi minua pyydettiin puhelimeen, että tämähän meni ihan sinä samalla. Totta kai. No niin, paljon... Mitä? No voi hiivatti, no älkää uskoa nyt, ei tämä nyt mitään haitanut. Ei tämä haittaa mitään, niin? Ei haittaa mitään, juu, totta kai. No voi perkeä, älkää nyt enää pyydelkö anteeksi. Ei teidän sormessa mitään vikaa ole, se on vaan väärässä reijässä, ymmärrättekö? Just niin. Enhän minä hermostu. Minähän pyydän vaan anteeksi, mä oon saattanut väärään numeroon. Niin. Voi helvetti. Kuulkaa, mikä teidän nimi on? Minä tulen puhumaan asiasta vähän tarkemmin. Satu Östrin, kiitos! Satu! Halo! Nyt se katkesi. Mr. Njurmi! Niin, mitä asi? Jaa. Kun maamme... taloudellisissa piireissä vuonna 1846 heräsi tarve lailla säätää maamme taloudellisen kehityksen jatkuvat edellytykset. Ja kun vuonna 1847 teollisuutemme pääoman tarve osoitti ensimmäisiä elonmerkkejään, havaittiin tarpeelliseksi kaikin mahdollisin tavoin turvata luokkaan... Kyllä on kuule pitkäpiimäisen tuntusta porukka. Tässä huomattiin kuitenkin vuonna 18... Kyllä täällä on kuule hemmetin kuuma. En olisi tosiaan uskonut, että sä oot miljonääri. Kotimaiset teollisuusyritykset voisivat satunnaisten maksuvaikeuksiinsa vuoksi vähitellen... joutua ulkolaiseen... Kyllä on jäykkää touhua. Toivoisinpa tänne vähän vaihtelua. Aha, tuo oli kolmas toimus. Tosiaankin vaihtelua tänne pitää pikkusen saada. Ja herrat muuten tekee sitten, kun käsketään, tää lainaa ei tu. Ai, vaan on täällä pikkusen kuuma. No, pannaanpa aluksi tästä pikkusen niinku tuuletusta. Tämä on hyvä. Hetkinen vain, noudan tälle pari. Vuonna 1891... Voitin sanoa... Nyt ollaan oikealla jäljellä, pojat! Ette ole Skol. Millään tapaa saavuttaneet rahalatkaisun rahataloudessamme. Siis sellaisen... Ja sitten herrat, lasit pöytään! Olisi voinut kutsua no. Vaikkapa omavaraiseksi. Tosin eräillä aloilla nyt tuotto supistunut. Ja sitten saunaan! Mutta teollisuuden haaroilla, joihin kylläkin aikaisemmin viittasin, oli tapahtumassa, tai ainakin niin voitiin olettaa, huomattavaakin kehitystä. Kerta kaikkiaan! Pieleen meni. Kyllä. Voisitteko te tervejärkisenä miehenä auttaa meitä? En! Sitä paitsi mulla on kiire maitokauppaan, tsau! Nyt menee hyvin!
sitä paitsi mä tykkään tämmöisistä elokuvista. Ciao! No niin, niistä päästiin. Mutta tiedätkö muuten mitä varten minä olen tänne Suomeen oikeastaan tullut? Joo, sun pitäisi vipata valtiolle rahaa ja pönkittää sen talous. Sehän on ihan pikku juttu. Ainahan tänne voi muutaa milleri huitas, että velostaan pääsevät, mutta on olemassa tärkeämmekin tehtävä. Mikäs se on? Kuule, en voi tässä vaiheessa mennä paljastaa, mutta lupatko auttaa? Totta kai, ei mulla ole tässä niinku tärkeämpääkään tekemistä. Let's go. Täh? Let's go. Mitä se tarkoittaa? Lähdetään. No lähdetään, mutta sano ensiksi, mitä se let's go tarkoittaa. No, se siitä. Se meni justiin niin kuin meihin. Kyllä, nyt tämä näytteleminen saa riittää. Et säkään mikään järin hyvä näyttelijä ole. Ei tuolla sinunkaan taidollas pääsis kuin korkeintaan kaupungin teatteriin. Herrana, kun partaliaa teokas. Okei, nyt! Bella, bella, mia cara. Mä tiedän mitä tehdään, mä tiedän mitä tehdään. Vaaditaan hommia, ha? Mä rupean sihteeriksi, ha? Sä rupeat henkivartijaksi, mutta aivoon tää duuni. Mamma mia, mafia, kova duuni, snadi liksaa, snadi au! Kuules nyt, Luigi Cravatto! Sinulla ei ole ollut minkäänlaista hommaa täällä Suomessa sinä aikana, kun Mr. Njurmi on kiertänyt maalta. Well, well, sen kuin vaan olet maannut laiskana ja nostanut korkeata palkkaa. Si. Mutta entäs Chicagossa? Sempre tirare! Aina ammutaan! 6 kertaa! Perketto! Minä muistutan vähän ulkomuodoltani Mr. Njurmea. Sen takia ampuu aina mua, helvetto kampaari! Oikeastaan mä muistutan Njurmea enemmän kuin Njurmi itse. Identificato. Hello? Niin? Aivan. Ymmärrän. Täysin valtuuksin. Ymmärrän. Aivan. Over. No niin, Luigi. Tästä lähtien sinä esinyt miljonääri William Njurmena. Täysin valtuuksin. Come? Niin, jostain syystä mistä Njurmi haluaa pysytellä jonkin aikaa poissa kuvasta. Ja nyt ihmiset täytyy saada uskomaan, että että sinä oletkin miljonääri William Njurmi. Täysin valtuuksi. Mamma mia! Subito! Rahaa, vihdoinkin rahaa, ja sitä minä osaan käyttää. Cravello, sekretääri, ensiksi järjestätte minulle lehdistö vastaanoton. Sen jälkeen tapaaminen, bello, miss Suomen kanssa. Uima-allas täytetään champagnella. Sen jälkeen, sekretääri, peruutatte tapaamiseni pääministerin kanssa. Peru. Perkeletto. Niin, Mr. Njurmi, miksi salasitte todellisen henkilöllisyytenä näin kauan? Cavallo, elä rikkailla noikkuumme. Kuka onkaan tämä lady seurassanne? Miss Suomi, vuodelta 1922. Leelia Liimatainen. Leelia. Mamma mia. Missä henkivartijanne nyt on? Ei kannata! Troppos oli vaarallisen työn lisä, hautausavustukset, lesken robo-vakuutukset. Yritin suojella henkivartijani henkeä. Me vaihdoimme rooleja. Minua ammuttu 6 kertaa. Perkeletto! Kaikki ampuu. Al Capone. Nitti. Nessi. Tissi. Luki Moreno. Linnosvuo. Mamma mia. Valokuvaaja. Stupidos. Fotografios.
Se törppö. Pian tämä arvat. Tässä on vielä selvittämistä. Neiti, yksi vissu. Mahdollista saada kaksi hookri-kookri-kokteilia. Hookri-kookri? Mitähän siinä on? No siinä on niinku puolet hookria ja puolet kookria. Siis kahdessa hookri-kookri-kokteilissa on yhteensä yksi kokonainen hookri ja yksi kokonainen kookri. Se tuodaan Englannista. Ymmärrän. Tuleekohan siihen olivi? Ei missään tapauksessa. Sitten meillä ei ole sitä. Ja perä! Luigi, Luigi Cravatto, wake up, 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 up. You're the most beautiful man in the world, Luigi, Luigi Cravatto. Wake up, Luigi, the most beautiful. Oh, buongiorno, buongiorno. Pedicure, Mr. Cravatto. Hyvää huomenta, Mr. Cravatto. Well, Mr. Cravatto. Teillä on tänään kiireinen päivä. Niin on, niin on. Kello 9.30 kaupunginvaltuuston vastaanotto kunniaksenne. No, no, eikä. Uuden tulitikutehtaan ensimmäisen rasian avajaisen. No, eikä. Laivastovierailun vastaanotto Riihimäellä. No, eikä. Lounas, kello 14. Si, käypi. Njurmisuvun säätiön säätökokous. No, ei käy. Liivimannekini kurssin avajaiso. Si, bravo, bravissimo. Bravississississimo, bravo tissimissio. Totta kai se käypi, si. Hiusöljy-yhtymäinen informaatiotilaisuus kauppavaltuuskunnalle. No, eikä. Illallinen Miss Suomen kanssa. Si. Tää on hieman nuorempi kuin viime kerralla. Mutta tehän olette aina vaatinut vanhaa vuosikertaa. Käsekoittako viiniä ja naisia? Minä teen sen itse. Miksi luotinkaan yrjänään, koska Tom on täällä? Dolce al capone, Machiavelli. Bella, bellissima, te canta.
mani! Bella, bella! Stupido, stupido! Bella! Mia cara! Andante a razzo, allergo! Per favore! Mitä voisin antaa sinulle? Siis mitä voisin lahjoittaa sinulle, oi sydämeni valtiatar? Mia cara, bella. Soldi! Soldi trappo, soldi! Oldi! Mulla onkin jo lista valmiina täällä. Jaha! Ja nyt bella, mia cara, pieni kävely. Tunnelmallisessa metsässä. No enhän minä voi metsässä kävellä näillä kengillä, risut repivät. Risut repivät. Pronto! Minä järjestän asian, eivät revi kauan. Santa la via quo vadis! Sakramento, mikä se kesä on? Kun minä sanon, että minä haluan nähdä kuuluisaa suomalaista talvurheilua, niin minä myös näen! Siis näen. Hyvä
Hyvät katselijat, tervetuloa mukaan seuraamaan näitä maankuuluja Njurmi-hiihtokilpailuja, joissa osanotteina on koko Suomen parhaimmisto. Olosuhteet tulevat kisan kestäessä vaihtelemaan vesikelistä pitävään luistoon saakka, ja nyt kun lähtö on tapahtunut, lämpötila on plus 22 astetta. Nämä voimakkaat lämpötilavaihtelut aiheuttavat uudelleen voiteluja koneellista liisteriin, mutta luisto on vaihtelevassa kangasmaastossa yleensä hyvä kilpailijoiden kiertyessä nyt toiselle kierrokselle hevosen kenkään reunustavan tuhatlukuisen yleisön innostuneiden huutojen saattelemana. Paikka paikoin rata on hyvin kumpuileva. Välillä on tasaistakin ja jyrkkiä laskuja. Väliaikaiseman kello löi 3 kertaa ja sitten se lähti. Ruokailuasemalla Melasheim ensimmäinen, Aleksandri toinen. Mustikasoppaa kaadetaan suuhun ja rinnuksille ja maahankin. Latu on ilmeisesti paikka paikoin heikosti merkitty, koska nousijan on jatkuvasti eksyksissä, vai oikaiseeko hän niin kuin entinen mies Holmen Kollenilla. Saapas nähdä, kuinka tässä käy, mutta vaikuttaa siltä, että voitto tulee kotiin. Ai jai, kun on tasaista. Ratkaisulla hetkellä nousijainen pyytää latua. Idän pikajuna kiskoo kiskoille 3 suoraan maaliin, voittajana jatkaen päivärahojen jakopaikalle. Kunnioitettu Mr. Njurmi, pitkäaikaisten ja ylivoimaisten vaikeuksien vuoksi on maamme valtion talous joutunut tilaan, josta se voi pelastaa vain suuri ja pitkäaikainen luotto. Viitaten aikaisempiin keskusteluihimme, kääntyy valtio luottamuksella puoleenne äsken mainitussa asiassa. Vetoamme siis niihin helliin tunteisiin, joita te kannatte sydämessänne esiisienne köyhää, mutta varatonta maata kohtaan. Toisin sanoen, pyydämme teiltä rahaa. Cravello, cravello. Mä nampoille pari miljardia. Preko.
Kirjoittakaa itse numerot, niitä on 10 sorttia. Ciao. Kiitoksia, kiitoksia. Minä ajattelin Salomallasi. Elsis Keurulle sukulaisen. Sitten ajattelin pistäytyä Kouvolassa Kaljalla, entäs sä? Minä otan kolmaan talvella. Kyllä sitä ihminen kesällä muutenkin jaksaa, kun on lämmintä, mutta talvella lomaa piristä on erittäin terveellinen, kun on pimeätä ja synkkää. Silloin sitä ihminen tosiaan kaipaa vaihtelua. Käy nyt kentäs joskus kesällä mökillä. Totta kai se on hyvä ajatus. Njurmi, hiuseljykaava. Onko siellä hyvät kalavedet? Mä sain viime kesänä 2,5 kiloa se haue. Ai, no sitten mä tulen. What a girl, what a girl. Eiköhän mennä jonnekin yhdessä, neiti. Juu, naimisiin. Jees, naimisiin. Hei, psst, mitäs tässä oikein tapahtuu? En mä tiedä, mut jännä oli. No hei! Jaa! Oho! Oho! Tulipas kiire, pappila! Luigi! Ciao. Vaimoni. Arrivederci. Bella. Che bella! Quella là! Ma vieni! Vieni, vai a casa! Vattene! Paus kerkis lähtee. Mä en ole enää 15 minuuttia tainnut koko touhusta yhtään mitään. Selvisikö se teille? Jos selvis, niin kertokaa myöskin mulle. Ai ette ymmärtänyt. No minäpäs kerron. Kaikki alkoi siitä, kun ne saapui Suomeen. Se oli niin kauhean rikas, että kaikki ihan ihmetteli, kun se saapui tänne, mutta se oli niin kuin täältä kotoisin. Sitten ne rupes ojenteleen sille kukkia ja sillä oli joku nainen mukana ja ne oli tullut ihan porukalla sitä vastaan. Sitten ne lähti kuskaan sitä autolla ja näytti sille vähän Suomen luontoa. Suomi kun on saunamaa, niin ne vei sitä saunaan, kun se on niin terveellistä kylpeä. Kun sauna laajentaa ihohuokosia ja hikitipat pääsee pois ja sitten ne vei sen syömään ja kyllä se söikin. Sitten ne meni taas saunaan ja uimaan ja sitten kun se oli niin kauhean suosittu, niin ne tuli kaikki sitä katsomaan ja se heilutti sille kättä ja se heilutti niille kättä. Ja sitten ne meni taas saunaan, no, se ei löytänyt järkeä, mutta se uivaa ja polskutteli niitä lumipöllys. Mutta sitten se kyllästyi ja lähti kierteleen Suomeen ja se kierteli ja kierteli ja taas vaan kierteli. Mutta sitten se yksi lyhyt sanoi, että kyllä jätkät, romantiikka on rautaa. Mutta se toinen sanoi, että maaottelumarssi pitäisi saada. Mutta se kun kierteli, meni tekemään maataloushommeleita. Se kylvi niin kauheasti, että jyvät vaan ruiski. Ja sitten siellä oli yksi tyttö ja se tykkäsi siitä. Ja se tyttö rupesi suhtautumaan siihen vakavasti. Ja se tyttö alkoi katella sitä sillä silmällä ja niiden piti mennä naimisiin. Mutta sitten rupesi tulemaan härmähäjyjä ja ne otti halot ja naiset otti halot ja kaikki otti halot.
Ja ne toiset piti sillä aikaa kaikenlaisia kokouksia ja ne äänesti kaikista erilaisista asioista ja ne oli kauhean tärkeitä. Mutta se yksi lähti kaverinsa kanssa kattelee nähtävyyksiä, mutta se yksi halusi, että pitäisi saada talvisotaa mukaan. Ja se olikin semmonen itälänsiottelu, että molemmilla puolilla tuli kuolleita, mutta sitten se erotuomari keskeytti ottelun. Ja se yksi ulkomaalainen tahtoi tavata kaikkia missejä ja se järjesti hiihtokilpailut ja ne toiset tappeli laivassa. Ja ne tykkäs siitä niin, että ne meni stadionille jatkamaan, kun siellä oli enemmän sakkia. Ja niitä ajettiin kauheasti takaa ja toiset juoksi pakoon ja ne löi toisiaan nyrkillä ja vaihemmat meni taas karkuun ja sitten ne löi ja juoksi ja ne löi niin, että pienemmät rupes kaatuileen. Ahaa, no nyt mä ymmärrän. Tule, mennään. Minne? No naimisiin tietysti, sinä tässä on kaikki muutkin mennyt.